musta, olen minä kaikilta tunnettu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi herra ja kuningas, Muriaan ei malta. Yksi herra ja kuningas, Muriaan ei malta. Vaikka sinä oletkin yksi herra ja kuningas Murianien maalta, pitää sinun silti rukoileman ja kumartaman minua, sillä olen Herodes, mahtavin kaikista. Ei, vaan Hehte. Minäkö? Sinun palvelijas. Ei. Sinä taikka sinun henkes. Katsokaa te nyt tuota Murianen kuningasta, kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Nouse ylös. Ja nyt te